No hello, hello vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan meidän optiikan kurssin lukua 4.4, säteilypaine ja liikemäärä. Ja ennen kuin mennään itse asiaan, tässä on aika kevyt muutama kalvo itse asiaa edessä, mutta että ennen kuin sinne asti päästään, niin ajattelin, että voitais vähän avata näitä sovelluskohteita, mitä sitten tämä aihepiiri tuo tullessaan meille, niin ehkä teidän mielenkiinto optiikkaa kohtaa vähän sitten lisää ja lisääntyy tässä sitten samalla. Niin lähdetään ensin ihan pienen mittakaavan asioista, että mihin tämä säteilypaine ja liikemäärä, jota valollakin siis on, niin minkälaista hyötyä ihmiskunta on sen suhteen löytänyt. Niin Arthur Ashkin oli henkilö, joka 70-luvulla, jos oikein suurin piirtein muistan, niin käynnisti käytännössä tieteen alan. Hän ensin laski asioita läpi ja tuli siihen johtopäätökseen, että optisilla voimilla voitaisiin liikutella jotain pieniä mikroskooppisia objekteja fokusoimalla lasersäde johonkin pieneen objektiin, niin siihen kohdistuu myös sitten samalla voimia. Mehän tiedämme Lorentzin voiman, niin siinä mielessä se ei ole yllättävää, mutta myös kun lasersädettä fokusoidaan, niin niitä voimia voidaan itse asiassa ihan suhteellisen suuriksikin saada. Ja sitten ne gradientit, joita siinä voimassa sitten on siinä voimakentässä johtuen siitä, että meillä on sellainen tiukasti fokusoitu lasersäde, niin ne gradientit ovat sitten suhteellisen suuria, niin siellä voidaan itse asiassa vangita objektia ja sitten suhteellisen yksinkertaisesti sitten liikuttelemalla vaan tätä lasersädettä, niin sitten se kappale siellä fokuksessa sitten liikkuu mukaan. Eli esimerkiksi sitä nykyään sovelletaan tätä tekniikkaa tai liittyviä tekniikoita, puhutaan optisista pinseteistä, optisesta loukuttamisesta, ovat nämä ihanat suomenkieliset termit, eli englanniksi optical tweezers on terminologia, niin niillä voidaan esimerkiksi tutkia soluja, yksittäisiä soluja, ovatko ne hyvässä kunnossa, ovatko ne terveitä, onnellisia soluja, eli niiden mekaaniset ominaisuudet riippuvat sitten siitä, että kuinka hyvässä kunnossa nämä solut ovat. Ja esimerkiksi joku solu, joka onkin syöpäsolu, niin sillä voi olla erilaisia mekaanisia ominaisuuksia kuin sitten terveellä solulla ja niin edespäin. Niin näihin asioihin voidaan sitten vaikuttaa. Tai vaikkapa punasolujen muotoa, jos mietitään joku sairaus, joka on tähän suoraan liitoksissa, niin mikä se nyt onkaan, se punasolusirppisairaus, niin se kai sitten vaikuttaa siihen, kuinka hyvin punasolut voivat happea elimistössä kuljettaa, ja nämä eri muotoiset punasolut eivät sitä niin helposti voi kuljettaa, mutta muistaakseni sitten tämän geenityypin ihmisellä niin on sitten parempi resistanssi malariaa kohtaan. Niin esimerkiksi näillä punasoluilla on siis erilaiset mekaaniset ominaisuudet, riippuen ihan vasta muodosta. Ja näillä optisilla pinsenteillä voidaan sitten selvittää tätä, eli vaikka se optinen mikroskooppi ei annakaan meille informaatiota siitä niin kuin resoluutiota, ei anna riittävää resoluutiota, että voisimme nähdä sen punasolun muodon, me voimme tutkia sen avulla kuitenkin sitten niitä mekaanisia ominaisuuksia ja selvittää, että minkälaista solusta on kyse. Eli tämmöisiä asioita voidaan tehdä pienessä mittakaavassa, eli optinen loukutuspinsetit. Arthur Ashkin sai fysiikan Nobelin palkinnon muistaakseni 2018 siitä niin kuin omasta työstään tällä kentällä, ja sitä kyllä paljon tehdään ympäri maailman, monetkin ihmiset tekevät. Meilläkin Tampereella on sitä tehty jonkin verran jossain tietyssä vaiheessa, että pystytään esimerkiksi spektroskopiaa tekemään jostain partikkeleista loukuttamalla joku yksittäinen partikkeli ilmassa pitämällä se tietyssä paikassa ja sitten tykittämällä siihen lasersäde tai ottamalla se osiin, ja siinä vaiheessa sitten voidaan tehdä helpommin spektroskopiaa. Jotain tällaisia muistini syövereistä tulee mieleen, että tämmöistä ovat jotkut kollegat joskus tehneet. Ja sitten, jos mietitään, että tämä nyt oli tällainen mikroskooppinen esimerkki, pienen mittakaavan asioita voidaan liikutella, niin ihan samalla tavalla tämä säteilypaine ja liikemäärän käsitteet niin ovat myös aika oleellisia, kun menemme sitten tuonne ison mittakaavan, eli aurinkokunnan mittakaavassa, kun pohdimme asiaa. Eli esimerkiksi aurinkopurjeet ovat hyvinkin tunnettu teknologia, joka perustuu tähän säteilypaineeseen ja liikemäärään. Ja jos näitä asioita ei otettaisi huomioon, niin kyllä ihan satelliittienkin toiminta ja avaruusaluksien toiminta, niin kyllä niissä alkaisi jo tapahtumaan sitten eroja. Mistä tämä johtuu? Nämähän ovat erittäin pieniä voimia, esimerkiksi minkä meidän tähtemme, aurinko, minkälaisen
valokentän se synnyttää ja sitä kautta minkälaisen säteilypaineen se synnyttää kaikkiin kohteisiin täällä aurinkokunnassa, niin se on erittäin pieni se voima. Mutta kun me pidennämme sitä ajanjaksoa, jolloin tämä vuorovaikutus tapahtuu, ja avaruudessa jos ollaan, meillä on satelliitti siellä, niin yleensä me emme tarkastele ihan vain mikromilli- tai sekuntien aikaskaalaa, vaan me tarkastelemme useita päiviä, viikkoja tai jopa kuukausien kestoisia tapahtumia, miten se satelliitti tai aurinkopuri siellä käyttäytyy, niin siinä vaiheessa pienikin voima, kunhan se vain jatkuvasti pikkuhiljaa työntää kappaletta johonkin tiettyyn suuntaan, niin sillä alkaa olla jo aika huomattava vaikutus sitten siinä viikkojen ja kuukausien aikajänteellä, kun asiaa tarkastellaan. Eli tässä mittaskaalassa sitten oikeasti alkaa olemaan merkitystä. Ja mikä ihan sokerina pohjalle, minä olen kerran saanut positiivista opiskelijapalautetta. Kiitokset vain hänelle, anonyymille henkilölle, joka tämän antoi. Arvostan syvästi. Tekisi mieli laittaa seinälle lasivitriiniin sisälle tämä positiivinen palaute. Niin sanon, että tykkää näistä avaruushöpinöistä, mitä minulla on tapana välillä sanoa. Niin viime aikoina Myös Mark Zuckerberg, tunnette ehkä nimen, Stephen Hawking myös oli aikoinaan mukana tässä projektin käynnistämisessä, niin ovat käynnistäneet ja antaneet ison kasan rahaa tutkijoille tämmöisen projektiin nimeltä Breakthrough Starshot, englanniksi, teurastinpahan sen englanninkielisen projektin nimen tässä näin, niin en tiedä onko se suomenkielistä termiä. Mutta siinä se ajatus tosissaan on, että sen sijaan, että ihmiskunta tekisi avaruusraketin, joka on iso, painava ja se työntövoima siinä avaruusraketissa perustuisi johonkin perinteiseen polttoaineeseen, niin miksipä ei voisi hyödyntää valon säteilypainetta jonkinlaisena liikevoimana avaruusalukselle. Tämähän kuulostaa ihan täysin science fictionilta ja Star Trek-höpinältä. Kun mietitään perinteisen avaruusraketin massaa, mutta se kuninkaallinen ajatus tässä siis oli tässä projektissa, että jos me voimme pienentää nyt sitten sen avaruusraketin kokoa ja sitä kautta massaa todella pieneksi, niin ehkäpä myös pienetkin voimat voivat sitten alkaa vaikuttamaan huimasti. Eli tämä on se motivaatio käytännössä tai perustelu tämän projektin taustalla. Ja sillä on niinkin kunnianhimoiset ja suuret tavoitteet sillä projektilla, että tarkoituksena on siis saada avaruusraketti niin tuonne Alpha Centauriin asti. Ja Alpha Centaurihan on siis se meidän lähin tähtijärjestelmä, joka meillä tässä on naapurissa, ihan tuossa ihan nurkan takana. Vähän reilun 4 valovuoden takana päässä on siis Alpha Centaurin joku lähimmistä näistä tähdistä. Proxima Centauri varmaan on se lähin, ainakin jos nimiä muistelee, niin kuulostaisi loogiselta. Niin sinne siis on tarkoitus saada avaruusalus, ja se avaruusalus on tarkoitus saada, tai itse asiassa on tarkoitus saada useita, niin kun tarkoitus on lähettää 1000 avaruusalusta samalla, kun kertaan lähetetään, niin sinne on tarkoitus saada avaruusalus sinne vieraaseen tähtijärjestelmään ihan niin kuin 20 vuoden kuluessa. Siitä, kun avaruusalukset ovat laukaistu. Ja tämähän on ihan huima ajatus, jos mietitään, että meillä on kuitenkin etäisyytenä 4,4 valovuotta tai jotain, että miten 20 vuodessa mikään kappale voisi sellaisen matkan taittaa, niin sehän implikoi suoraan sitä, että ne keskinopeudet pitää myös olla aika huimia sillä avaruusraketilla. Eli tavoitteena on synnyttää nopeus näille avaruusraketeille, joka lähentelee 20% valonopeutta tyhjiössä. Eli pikainen laskutoimitus, katsotaan meneekö oikein. Valonopeus tyhjiössä on 3×10⁸ metriä sekunnissa, jos muistellaan meidän näitä kalvoja. Niin siitä 10% 0,3, eli 0,6×10⁸ metriä sekunnissa on tarkoitus sen niiden avaruusaluksien sitten siellä vipeiltää tuolla avaruudessa. Eli aika huimia nopeuksia, että jotenkin ne on tarkoitus sitten semmoisiin nopeuksiin kiihdyttää. Eli aika lailla relativistisista nopeuksista alkaa siis olla kyse. Ja tässä ajatuksena siis on, että jos me ei tarvita mitään omaa polttoainetta sille avaruusalukselle, niin se on periaatteessa tehdä oikeasti ihan todella kevyeksi. Eli tarkoituksena on ihan synnyttää avaruusaluksia, jotka ovat vain muutaman gramman painoisia, ja sitten
siihen rakentaa ympärille avaruus tuo tähtipurje, aurinkopurje, muutamien metrien kokoinen, joka sekin voidaan tehdä aika kevyeksi. Ja sitten sinne sisälle jonkinlaista mittausteknologiaa ja antenniteknologiaa käsittääkseni sinne on tarkoitus tehdä muutaman gramman painoisia kameroita, laittaa sisälle sinne avaruusalukseen ja sitten lähettimet sinne, varmaan joku ydinvoimaan perustuva voimalähde pyörittämään tätä kaikkia elektroniikkaa ja sitten ampaista se sinne Alpha Centauriin, Proxima Centauriin. Ja sitten kun se on siellä, se kamera, satelliitti, niin tarkoitus on ottaa kuvia, ihan oikeasti kuvia kameralla siitä meidän lähimmästä tähtijärjestelmästä ja lähettää ne sitten tänne näin. Ja mukava asiahan siinä vaiheessa on, että se signaali, joka sieltä sitten lähetetään, niin se etenee valonopeutta, eli sillä menee enää siinä vaiheessa vain se 4 vuotta, että se saavuttaa sitten ihmiskunnan. Eli tällaisia todella huimia tavoitteita tällä hetkellä on. Ja vaikka ne kuulostavat ihan tieteiskirjallisuudelta, niin viimeksi tänä kesänä olin yhdessä konferenssissa osallistumassa, jossa sitten yksi kollega Harry Atwater tuolla Caltechista niin piti pitkän puheen esityksen tästä, että missä tilanne tällä hetkellä menee. Ja yllättävän pitkällä he tässä asiassa itse asiassa jo ovat. Että satelliittien näyttää siltä, että hyvinkin mahdollista tällaisia satelliitteja on tehdä. Kamerat on hyvinkin mahdollista puristaa tuonne niin kuin muutaman gramman painoiseksi pieneksi niin kuin millimetrin kokoiseksi paketiksi. Ydinvoimalla toimivat elektroniikat todellakin toimivat. Avaruuspurjeessa pi-nitridi käsittääkseni on tällä hetkellä ihan se materiaalisysteemi. Ja se tilanne on sen purjeenkin kannalta jo sillä mallilla, että ihmiset tutkivat jo sitä mekaniikkaa, minkälaisia voimia sen täytyy kestää ja miten se saadaan stabiiliksi ja kestämään. Ja käsittääkseni sitä purjetta pyörittämällä siihen etenemisakselin suuntaan, niin se on mahdollista stabiloida. Se oli aika iso ongelma käsittääkseni sillä osa-alueella ja homma näyttäisi toimivan. Eli se helpottaa sitten sitä, kun jotenkin se valo pitää saada työntämään sitä purjetta, niin kuinka se kokonaisuus saadaan pidettyä stabiilina, koska se laserin osoitustarkkuus ei ole riittävä, että se voitaisiin pelkästään sen laseria kohdistamalla sitten saada se purje etenemään oikeaan suuntaan. Mutta purjen muotoja ja pyörittämällä, niin se saadaan stabiloitua se tilanne. Näin. Ja siinä se suurin ongelma käsittääkseni tällä hetkellä on, että millä ihmeellä se saadaan sitten se valolle sellainen säteilypaine, mitä tarvitaan. Eli minkälaisella valonlähteellä se saadaan. Eli jonkinlaisella todella tehokkaalla lasersysteemillä se on tarkoitus toimittaa. Ja käsittääkseni siinä ollaan tällä hetkellä niin kuin suurien teknisten haasteiden äärellä. Eli sieltä pitää kuitenkin saada jotenkin luultavasti tuhansia lasersysteemeitä yhdistettyä toisiinsa, että sieltä sitten saadaan jotain teräjoulen energiamääriä sitten osumaan siihen jokaisen aurinkopurjeeseen. Ja käytännössä tavoitteena on, että tällainen maailman tehokkaan laserjärjestelmä se tulee luultavasti siinä vaiheessa olemaan, niin se tulee valaisemaan sitä aurinkopurjetta noin 10 minuutin ajan, ja tämän ajan, jos siihen sitten osuu sitä valoa, huimia määriä, puhutaan jostain gigawatti-teravatti tehoista luultavasti, niin se sitten aiheuttaa, jos se on muutaman gramman painoinen, niin ihan kymmenien tuhansien G-voimien kiihtyvyyden. Eli puhutaan siis jostain tyyliin 10 kilometriä sekuntineliön tai 100 kilometriä sekuntineliön kiihtyvyyksistä, jota sitten siihen satelliittiin tai avaruusrakettiin, millä sitä pitäisi kutsua, niin syntyy. Eli sitten tällaisilla kiihtyvyyksillä, niin 10 minuuttia, kun joku kappale kiihtyy vaikkapa 10 000 G-voiman kiihtyvyydellä, niin kyllähän se sitten saavuttaa sen relativistisen nopeuden kuitenkin. Ja siinä vaiheessa se on sitten jo aika kaukana meidän planeetalta, niin sitten lasersäde suljetaan ja sinne se sitten tyytyväisenä lähtee jatkamaan matkaansa. Ja jotta joku raketti pääsisi perille, niin käsittääkseni niitä on sitten ihan tarkoitus tehdä satoja tai jopa tuhansia näitä tämän tyyppisiä pieniä raketteja ja laittaa ne matkaan. Ja osa varmasti tulee tuhoutumaan. Mehän emme tarkalleen tiedä, mitä tuolla tähtien välisessä tyhjyydessä on. Vaikka me kuvittelemme, että se on tyhjyyttä ja tyhjötä, niin siellähän tulee olemaan aivan varmasti partikkeleja, pölypartikkeleja, vetyä. Vety on yleisin alkuaine maailmankaikkeudessa, niin sitähän siellä tulee olemaan. Ja sellaiset asiat eivät välttämättä hyvää jälkeä tee, kun ne kohtaavat tuommoisen raketin, joka etenee 0,2 C.
Eli kyllä sillä voi hassusti käydä useammallekin satelliitille, jos sinne asti pääsevät. Mutta tämä oli tavoitteena tässä asiassa, ja minusta se on hieno asia sikäli, koska tämä on tämmöinen malliesimerkki myös siitä, että optiikka on kivaa ja ihanaa, ja toisaalta, että myös ihmeellisiä asioita optiikan avulla voidaan tehdä, että kyllä se vaan on mahtava tieteen ala. Mutta näin toivottavasti joku siellä arvosti tätä minun monologia tämän osalta. Mutta minusta tämä on hauska projekti ja mukava tämmöisestä asioista puheella, koska voidaan linkata sitten nämä meidän teoreettiset löpinät tältä kurssilla, niin sitten johonkin tämmöisiin hyvinkin, en sanoisi käytännönläheisiin asioihin, mutta ainakin asioihin, jotka ihmismieltä askarruttavat ja voivat vastata suuriin kysymyksiin. Sitä en tohtinut herra Harry at Waterilta kysyä, että minullakin on hankaluuksia saada terävä kuva otettua lapsistani ihan oikealla järjestelmäkameralla, joka totisesti painaa enemmän kuin 5 grammaa, niin kun ne tuppaavat liikkua. Niin miten sitten se satelliitin sisällä oleva kamera oikein voi sitten ottaa sitä tähtijärjestelmästä terävän kuvan, kun se kuitenkin näyttää siltä, jos me lukitaan sitten se koordinaatisto, että se olisi paikallaan sen raketin suhteen, niin sittenhän se raketin mielestä näyttää siltä, että siinä koordinaatistossa sitten se aurinko, se tähtijärjestelmä sitten liikkuu 0,2 c:tä, niin kyllä aika vikkelästi liikkuva kohde on, ja siitä jotenkin tarkoitus on sitten kuva muodostaa, niin sitä en kyllä tiedä, että miten sumea kautta tarkka kuva sitä sitten saadaan muodostettua. Eli minkälaisista valotusajoista pitäisi olla kyse, ja minkälaisella tavalla itse se kuva muodostetaan. Ilmeisestikin siellä sitten on tilanne se, että ne uhrataan ne raketit, eli ne ammutaan täysin kohti sitä tähtijärjestelmää ja otetaan sitten suoraan edestäpäin kuva, jolloin sitten se ei ehkä niin nopeasti näytä liikkuvan sitten siinä näkökentässä, sen kameran näkökentässä. Mutta muutenhan se voisi olla sitä, että aika sumea viiva niin sitten kameran kuvaan muodostuu. Mutta tätä en uskaltanut minä kysyä. En tohtinut esittää kritiikkiä tämän hienon projektin suhteen. Mutta tämä oli minun pitkä johdantoni tähän asiaan, eli säteilypaine ja liikemäärä, ja mennään nyt sitten itse asiaan. Eli 4,4 säteilypaine ja liikemäärä, täältä tullaan, ollaanpa iloisia näistä asioista. Elikkäs, sähkömagneettisella kentällä niin on näiden aiemmin määriteltyjen ja selvitettyjen ominaisuuksien lisäksi myös liikemäärä. Tämähän tuntuu sikäli selkeältä, että jos mietitään sähkömagneettista säteilyä fotoneina, eli jonkinlaisina alkeishiukkasina, niin kyllähän se tuntuu järkevältä, että myös näillä alkeishiukkasilla niin on jonkinlainen liikemäärä niihin liitoksissaan. Ja tämän tiesi jo herra Maxwell aikoinaan, ja Maxwell tiesi, että sähkömagneettinen kenttä aiheuttaa kappaleeseen säteilypaineen, eli valolla on kykyä työntää objekteja. Ja tämä on yhtä suuri tämän kentän energiatiheyden kanssa. Tämä jo tiedettiin. Mitä tämä siis tarkoittaa, jos tämä puetaan yhtälöksi, niin P, paine. Ja nyt säteilypaine käytännössä on sama, eli painehan siis määritellään voimana per vuorovaikutuspinta-ala, eli P on F jaettuna A:lla. Niin tämä säteilypaine on siis muotoa, jos se on kerta yhtä suuren kentän energiatiheyden kanssa. Energiatiheys oli tuo pieni U, niin tästä sitten saadaan muoto, että se on tuo pointingin vektori. Amplituudi eli S, eli irradianssi, jaettuna sitten valonopeudella tyhjössä C. Ja pahoittelut tosissaan täällä, tämä C tarkoittaa aina sitä C0, eli valonopeutta tyhjössä, mutta että kun nyt tarkastellaan vain mikroskooppisia Maxwellin yhtälöitä, niin meillä ei pitäisi olla mitään vaaraa saada niin kuin käsittää väärin, mitä tuo C tarkoittaa. Sitten vasta kun mennään makroskooppisiin Maxwellin yhtälöihin, eli Maxwellin yhtälöihin väliaineessa, niin sitten vasta meillä tulee se taitekerroin, ja valo alkaa etenemään muulla nopeudella kuin tuolla C0, niin sitten on ehkä hyvä tehdä pesäero, että mistä nopeudesta oikeasti puhumme. No, jatketaan. Eli kentän ajan suhteen, kun mietitään, niin se nopean värähtelyn takia, muistetaan, meidän piti laskea se aika keskiarvo, niin tätäkin suuretta, eli tätä painetta, säteilypainetta, niin on järkevämpi tarkastella aika keskiarvojen kautta. Eli nyt sitten kun lasketaan aikakeskiarvo tästä säteilypaineesta, niin sieltä saadaan samalla tavalla tuo I per C. Eli irradianssihan oli siis sama kuin tuon pointingin vektorin amplituri. Niin tämähän toimii jo sellaisenaan.
koska nuo suuret, niin hän määriteltiin aikakeskiarvoiksi. Eli siinä mielessä on mukavaa nähdä, että kyllä se tosissaan myös aiheuttaa ihan paineen, joka ei oskelloi. Mutta toisaalta, jos pystyisimme tarkastelemaan tilannetta siinä aikaskaalassa, jossa se optinen kenttä oskilloi, niin toisaalta myös näkisimme, että kyllä se säteilypaine sielläkin näyttäisi värähtelevään. Eli pientä värähtelyä, oskillointia se myös aiheuttaa tämä kentän värähtely tähän säteilypaineeseen. Mutta käytännössä, kun asioita mitataan tässä mikrosekunti, millisekunti, sekunti, viikko, vuosi aikajänteellä, niin näin me voidaan tämä säteilypaine laskea. No, koska se kentän vaikutus kappaleen liikkeeseen voidaan tulkita paineeksi, paine P, niin mehän voidaan nyt sitten löytää aika helpostikin jonkinlainen relaatio, jonkinlainen yhtälö tälle kentän liikemäärälle. Eli nyt sitten pienen P välille ja paineen iso P välille pitäisi löytää jonkinlainen relaatio. Kenttäsuuresta kun on kyse, niin edelleen järkevämpi suure hakea etsiä, niin on itse asiassa liikemäärän tiheys. Eli käytännössä tämähän tarkoittaa, niin kuin aina näissä tiheyssuurauksissa, niin liikemäärää yksikkötilavuudessa. Eli tämä sen takia, että kun meillä on kenttäsuure, niin järkevämpää on puhua itse asiassa näistä tiheydestä. Ihan samalla tavalla kuin se irradianssi on järkevää määritellä, että kuinka paljon energiaa menee jonkun tietyn poikkipinta-alan A läpi yksikköajassa T. Ja nyt lähdetään eteenpäin, niin kuin aina. Oletetaan, että meillä on tasoaalto kyseessä, ja oletetaan vielä, että se absorboituu täysin tuohon osumaansa kappaleeseen. Katsotaan kuvaa, miltä tämä tilanne nyt sitten näyttää, mitä me hahmotellaan. Eli meillä on poikkipinta-ala A, meillä osuu siihen valoa, ja sitten tämä valo kulkee nopeudella C, ja tietyn ajan jälkeen T, niin tämä valo on edennyt tästä ensimmäisestä pinnastaan niin matkan L tuonne noin, ja tilavuus nyt sitten tälle lieriölle on tuo V, yhtä suuri kuin A kertaa L. Ja jonkinlaisen paineen nyt tämä energiatiheys aiheuttaa tähän meidän kappaleeseen. Ja jos nyt mietitään sitten ihan klassista mekaniikkaa, Newtonin mekaniikkaa, FOMA ja niin edespäin, niin mehän saadaan nyt sen sieltä, löydetään relaatio nyt sitten tuolle liikemäärälle. Eli F on MA. Tästähän nämä monet mukavat asiat lähtevät liikenteeseen, niin myös tänään. Niin laitetaan tuonne A:n tilalle, nyt sitten kerrotetaan se nopeuden V avulla, eli tuo A-kiihtyvyyshän voidaan laskea, että se on nopeuden aikaderivaatta. Ja sitten vastaavasti, kun muistetaan, että liikemäärä P on yhtä suuri kuin massa kertaa nopeus, niin tämähän relaatio voidaan muuttaa muutoon. Eli voima on yhtä suuri kuin sitten tuo liikemäärän P aikaderivaatta. Tai jos meillä on makio kyseessä, niin sitten ihan vaan P per T. Liikemäärällä nyt sitten saadaan yhtälöt, eli meillä on tämä paineen yhtälö, muistetaan se vitsi. Pascal nyt on, ja sitten Einstein oli autiolla hiekkarannalla, ja ne päättivät leikkiä siellä. P hän on yhtä suuri kuin F per A, newtonia per neliömetri. Ja tästä sitten saadaan tuon yllä olevan avulla niin sitten voimalle jonkinlainen relaatio. Eli voimahan on nyt sitten P kertaa A, paine kertaa pinta-ala. Ja sitten tuonne nyt sitten saadaan, että toisaalta voiman täytyy sitten myös olla P per T. Tästä yllä olevasta sitten saadaan tämä. Ja nythän meillä on relaatio, meillä on liikemäärä pieni p täällä ja meillä on paine, säteilypaine täällä näin, niin täältä sitten saadaan jonkinlainen relaatio nyt sitten suoraan niiden välille. Eli toisin sanoen meillä oli F on P per T ja toisaalta F on iso P paine kertaa A, niin täältä näin sitten saadaan sitten relaatio. Aika T edelleen on se aika, jonka tuo tasoaalto etenee, tuo tilavuuden V on yhtä suuri kuin A kertaa L läpi. Eli tuo T on siis L per C, niin kuin tuosta edellisen kalvon kuvasta nähdään. Ja nyt tuo yllä oleva yhtälö voidaan kirjoittaa sen liikemäärän tiheyden MV-suhteen. Ja nyt alaindeksi tuo V on edelleenkin tuolla, eli otetaan siis liikemäärästä jonkinlainen tiheyssuure, ja nimenomaan tämä tiheys on se tiheys, joka on tuolla meidän tilavuudessa V, joka on se meidän tarkastelutilavuus. Ja edetään, niin saadaan tämmöinen relaatio, eli jätetään tuosta P on A-relaatiosta, ja sehän oli yhtä suuri kuin P per T, mitä tuolla ylhäällä on. Niin nyt kirjoitetaan tuo kokonaisliikemäärä sillä tavalla, että se on tuo liikemäärän tiheys P alaindeksissä V kertaa sitten tuo tilavuus
V, iso V. Ja nyt kun tuo tilavuus V kirjoitetaan sitten tuon meidän pinta-alan A ja pituuden L avulla, ja vastaavasti T-aika kirjoitetaan tuon pituuden L ja sitten valonopeuden avulla, niin tuolta sitten saadaan asioita supistumaan. Tuo L-tähän supistuvat suoraan, ja nuo L-t supistuvat täältä suoraan, ja sitten myös nuo pinta-alat A-t supistuvat tuolta suoraan, niin jäljellä jää tuo iso A, säteilypaine, ja sitten tuo liikemäärän tiheys, eli iso P, säteilypaine, on yhtä suuri kuin tuo liikemäärän tiheys, P, V, kertaa sitten valonnopeus tyhjiössä. Ja toisaalta aiemmin säteilypaineelle löydettiin ihan aluksi se yhtälö, eli säteilypaineen aikakeskiarvo, niin on tuo irradianssi I jaettuna valonnopeudella, jolloin sitten tuo liikemäärän tiheys saadaan sitten selvitettyä. Eli liikemäärän tiheys P, V on siis irradianssi I jaettuna valonnopeuden neliölle. Eli tämä on nyt sitten se muoto, joka kertoo meille, että minkälainen tiheys, liikemäärätiheys siinä on siinä meidän valokentässä. Ja jos tästä nyt jotain järkevämpää fysikaalista tulkintaa halutaan hakea, niin mehän nähdään tuolla, että tuo irradianssi on se suure, joka kertoo meille, että minkälaisesta liikemäärätiheydestä on kyse. Jos kasvatamme irradianssia, liikemäärätiheys kasvaa. Eli meillä on, jos mietimme Newtonin lakia klassista mekaniikkaa, niin impulssin käsite, niin sitä kautta me päästään sitten siihen, että me voimme itse asiassa liikutella kappaleita. Ja sitten jos me pistämme tuonne irradianssin itse asiassa jonkinlaisen irradianssijakauman, vaikka fokusoidun lasersäteen jakauman, niin näemme sitten, että erilaista liikemäärätiheyttä on, eli erilaisen määrän eri paikassa lasersädettä se kappale sitten kokee. Tämä oli meidän luentomme lyhykäisyydessään. Toivottavasti saitte tästä jotain mielenkiintoista irti, ainakin ne alun johdannot. Minusta ne on mahtavia esimerkkejä. Erityisesti se ero, että kun menemme tuonne todella isoon mittakaavan asioihin, aurinkokuntaan ja kosmologiaan, niin siellähän ne aikajänteet ovat aika huimia. Eli siellä on minusta hienoa ja tärkeää pitää mielessä, että pienetkin asiat voivat vaikuttaa. Ja nämä on niitä asioita, jos haluatte rakettitiedemiehiksi, niin näiden asioiden kanssa tullaan sitten painiskelemaan. Esimerkiksi, että kuinka joku satelliitti toinen puoli saattaa lämmetä enemmän kuin toinen puoli, ja tämä puolestaan sitten, jos toinen puoli lämpenee, niin lämmin kappale säteilee energiaa, niin ero voi tuntua mitättömän pieneltä, mutta pitkässä juoksussa tämä saattaa itse asiassa kääntää satelliittia väärään asentoon, koska se epätasaisesti lämpenee, ja tämä lämpöero säteilypaineen kautta itse asiassa kääntää sitä satelliittia. Ja nämä on sellaisia asioita, jotka siitä tulevat aika nopeasti vastaan, koska toisaalta, jos joku satelliitti möllöttää tuolla tyhjössä avaruudessa, niin mitäpä muitakaan voimia sinne kohdistuu. Niin gravitaatiovoimat kohdistuvat näihin kappaleisiin, taivaan kappaleisiin, ja sitten toisaalta säteilypaine. Mutta että eipä sillä paljon muutakaan sitten ole, mitkä sitten vuorovaikuttavat tähän kappaleeseen. Eli nämä sitten kannattaa pitää mielessä. Mutta kiitoksia, että seurasitte, ja palaillaan sitten seuraavan luvun parissa sitten seuraavan kerran näihin juttuihin. Kiitti ja moi!